Esimerkki yksi, laske resultantti. Tarkoittaa tässä sitä vain, että lasketaan nuo voimat yhteen. Tässä ne on voimia, kun ne on newtoneita. Ja koska ne ovat vektoreita, niin nehän lasketaan yhteen niin, että ne piirretään peräkkäin. Eli ensin otetaan jompikumpi noista, ei ole väliä kummassa järjestyksessä ne pitää. Tuossa on tuo 120 newtonia. Sitten sen perään piirretään tuo toinen. Ja nimenomaan näin. Tämä ei ole niin järjellinen viiva vettää tästä. Ei tehdä noin, tuosta ei tuommoista ole tässä. Vaan piirretään ne peräkkäin ja sitten nuoli alkupisteestä loppupisteeseen. Tuli paksu nuoli, mutta pistin tahalla niin, että erottuu, että tuo on se, mitä me nyt laskemme. Ja niin kuin näitte, no panha vähän ohuempi, niin näkyy pikkusen siistimpänä. Niin kuin huomaatte, niin tuosta muodostuu kolmio, eli käytännössä hyvin usein nämä meidän laskutoimitukset pohjautuvat erilaisiin kolmiolaskuihin, jos tämä laskeminen tehdään tällä geometrian avulla. Tuon sivun pituus tässä kolmiossa on 100, tämän sivun pituus on 120. No sitten pitäisi vielä miettiä sitä, että missä tuo 70 asteen kulma tuolla on. Ja se ei ole oikeastaan tuossa kolmiossa missään. Sen takia, että jos miettii, että miten se täällä näkyisi, niin se on se kulma, josta, se on 70 astetta on kulma, joka muodostuu, jos ne piirretään lähtemään samasta pisteestä. Missä se näkyisi täällä minun kuvassa, niin täällä minun kuvassa se näkyisi tuolla noin. Jos tuota pikkusen jatkas, piirrän tuommoista apuviivaa tuon, niin tuolla on 70 astetta. No jos tuo äsken merkitty kulma on 70 astetta, niin tännehän jää silloin 110 astetta. Ja nyt se resultantti, eli noiden summa, on täällä tämän sivun pituus on se, mitä me tässä etsimme, ja saatettaisiin joskus etsiä myös sitä suuntaa. Minä merkkaan sitä nyt R-kirjaimella korostaakseni nyt vain sitä, että se on resultantti. Ja lasketaanpa tuo. Siinähän meillä on kolmio, siitä tiedetään kolme mittaa, R pitäisi pystyä laskemaan. Huom, kolmio ei ole nyt suorakulmainen, joten käytössä on sinilause ja kosiinilause. Ja tässä tapauksessa pitäisi laskea kosiinilauseella. Ja sieltähän tulisi, että R on, tai voi laittaa tietenkin aluksi näin, että R toiseen on 120 toiseen plus 100 toiseen miinus 2 kertaa 120 kertaa 100 kertaa kosiini 110 astetta. Ja tuosta kun halutaan tuo R, niin nasautetaan tietysti neliöjuuri, että saadaan tuo potenssi kakkonen tuosta pois. Ja sitten laskettaisiin. Ja sieltä tulee pikkupyörystyksellä 180,6. Ja tässähän sen nyt jätin nämä yksiköt tätä kuvasta pois, mutta tuohan olisi tässä yksiköltänsä newtonia. Eli jos nuo kaksi voimaa, 120 newtonin voima ja 100 newtonin voima lasketaan yhteen tässä, niin lopputulos ei ole missään tapauksessa 220 newtonia, vaan tässä tapauksessa johtuen siitä, että niiden välinen kulma oli 70 astetta, tässä tapauksessa se on 180,6 newtonia. Ja lopputulos siis riippuu tietysti siitä, että mikä se kulma siellä on. Tämmöinen geometrinen laskutapa tavallaan aina onnistuu, voi tosin muodostua pikkusen työlääksi tilanteessa, missä tuossa olisi enemmän näitä voimia, koska silloinhan siitä ei luonnostaan muodostu välttämättä kolmio, vaan muodostus joku monimutkaisempi geometrinen härdelli, joka pitäisi sitten pilkkoa apuviivoilla tuommoisiin kolmioihin. Sen takia tämmöinen geometrinen laskutapa ei oikeastaan olekaan kätevä kuin ehkä tämmöisessä simppelissä tilanteessa. Katsotaan myöhemmin siis vaihtoehtoista tapaa laskea tämä. Ja toinen, missä voisi muodostua vähän työläs, olisi se, että jos nämä olisi kolmiulotteisen avaruuden vektoreita, niin saattaisi olla jossakin tilanteessa vähän hankala viritellä niitä kolmioita sinne. Ja semmoisissa, missä on enemmän voimia tai vähän enemmän ulottuvuuksia, niin käytännössä jaetaankin niitä yleensä komponentteihin, mutta katsotaan siis sitä komponentteihin jako touhua vähän myöhemmin.